Me ollaan huomattu, että Sipoossa perheet ovat omissa oloissaan. Siksi me halutaan tuoda perheet yhteen ja järjestää vanhemmille lapsivapaata aikaa. Tuu säkin mukaan! Mennään Villa Sibber, sit sinne tulee perheitä luultavasti ainakin. Mä kyselen niiltä kaikkea, että ne jotenkin lentoutuis, en mä tiedä. Ja sit meillä on joku tietovisa, jos se yhtään jotenkin auttais, en mä tiedä. No, jag har aldrig förut gjort någonting sånt här. Inte har jag liksom någonsin ordnat något sånt. Såklart för liksom släkt och sådana jag känner, men inte för sådana som jag inte känner. Patrik. Ja Mieri ympyrä! Etkö sinä osu? Onko sul? Sanni. Saimi. Okei. Tuntuu jotenkin, että tää onnistunut. Näkee, että meillä on hauskaa tuolla ja että aikuiset niinku keskustelee siellä yhdessä ja tutustuu. Tänne tuli paljon enemmän ihmisiä ja jotenkin mä oletin, että se olisi ollut tosi vaikea saada ne juttelemaan ja sillään, mutta nyt ne jutteli ihan rennosti. Ne tuli tänne ihan ilman, että ne tiesi, mitä tää on, jakso tulla tänne ja se oli tosi tärkeet meille. Mä luulen se, että me uskallettiin niinku alkaa puhua niille vanhemmille ja just kertoa sille ja mä luulen, että se oli ainakin multa vaati sille eniten rohkeutta. Ne jutteli ja musta tuntuu, että ne sai uusia kavereita, kun ne tutustui.